Ja hyvää myöhäistä ajankohtaa. Minun nimi on Ave, pelin nimi on Jagged the Lance 3. Tänään menen Jagged Alliance 3 läpi. Heille jäätiin siihen, että Charlie Squad I3 vapautti miinakentästä ja sen sellaisesta sohjosta ja tohjosta. Kuulosti. Nyt mennään H3, mikä on The Rust. Siellä on meitä odottaa kolme bunkkeri täynnä. Let's go. Loputtomia aarteita. It looks to be of interest. You can weaken the defense of an outpost by resolving. Eli ne on niin kuin näet, scout operation. Okay. Eli me voidaan täällä terrorisoida tuota niin basea jotenkin, jolloin se on niin kuin heikki. Hyvä. Tykkään ajatuksesta. Mutta kun mennään asiaan. Taktinen kartta. The Rust. Hieman sateelee. Intelia on saatu. Intel Inside. Rain. Hearing is impaired. Weapons lose condition and jam more often. Okei, eli automaattiaset osaat täällä huonompia, mutta myös tuota hiippailu onnistuu paremmin. Hengi ei kuule. Katsotaanpa, jos meillä olisi sitä Intelia, niin me voidaan taas tälle niinku... Tässä on niinku tääkin... Deployment side approach. Tehdään aika muihin. Hidden stash. Okay, eli ne vahtii tuota, niin kuin tuota kaivosta tai tuota boom. Toinen hidden stash. Täällä on torni, mistä sitä voi niin kuin ampua. Sieltä side approach. Täältä mäen päältä vaikuttaisi, että se olisi aika hyvä suunta. Toinen side approach olisi täältä sitä. Bunkkereiden ja juoksuhaltien kautta. Se vähän ahas ja se tulee alhaalta ylöspäin ja toisinpäin, niin se vähän närästää. Toki jos olisi hyviä hiipiöitä, niin tänne myös etulinjalle kuristamaan. Mä en halua nyt hajauttaa koko porukkaa. Viisi on ihan sopiva porukka täällä yhdessä. Missä nipussa ja koossa? Kaikki yhdessä koossa. Let's move. I do not know what it is, but we should probably take it in case we need it. Blaze it. Heading out. Smoking indo. Sipping on gin juice. Of course. Trouble. And mihin? We have agreement. Hirviä latinakää. Live wire here. Ja siellä käykö Lotina kotikuulimassa ja katsomassa, kun olet kattonut jakkerallihansa. Tietää tämän mielipiteet ja näkemyksiä. Niin kuin esimerkiksi mä en ymmärrä, että Pasi on täysin tämmönen hyöjätön hahmo, niin kun sä katseltat ja muutenkin, mutta se on sitä, niin kuin näette, niin se teki sitä hauskampaa siltä. Mutta niin kuin taktisia vinkkejä välttämättä, että ei, mutta semmosia niin kuin, mitä haluatte nähdä. Muuta kuin Foxin ilman paita. Se on ihan sama mies ja nais ja muut katsojat, niin kaikki haluaa. Joskus on vaan semmoisen asian, mutta on ne on tehty sille. Jotkut on luotu sille. Osia. Mukaan pitkä se oli se punssin se kivärin kanta. Sitä tässä kohti ihminen löytää itse sen miettimässä. Range on 32. Parrulla on 24. Verrattuna tämmöseen, joka on 14, tai reukku, joka on 20. 14 on säädetty. Ehkä laivaerillekin voisi antaa reukku, sillä on vähän pidempi kanta. Enivät sitä on kyllä niin tässä kunnossa. Hienoa sitä se on. Red wire. Increases explosives. Eli jollekin yksittäiselle tyypille voi nosta eksplosiivis. Parro nousis 92 johon. Riippaa. It is always good to learn more and become better. Flashbang. Enkin mä. En nyt tällähän sitä parempi. Kun on reuhta antaa tälle liveen.
liveille, ja se voi vaikka itse sitten ottaa tuon varaseksi High power. Onkohan tuo joku tuota Livewiren oma veritelmä, se on tämä nimi ja kaikki. Mitäs ammuksia se syö? Se syö 9 millisiä standardeja. Livewire tarvii varmasti nuikasta. Tuo on romu päämme. Sitten 9 millisiä kelentää olisi lohkasta. Tuossahan niitä on kyllä aika monen määrä. Tänne on shop. Shop-ammuksia. Tuo liveillä, eikö parruhan, kyllä, mistä muutama kappale. Kunhan katsotaan, että Pasilla on riittävästi, syö ehkä niitä vähän enemmän. Sitten sinne osaan. Noin. Sitten muut, niin menneen niin kuin menneen. Ei pysty. WhatsApp. Ei sitten. 32. Elikkä kunssi pois sitten teoriassa lähdetäänkö tänne ylös. Teoriassa, mutta miksi ei käytännössä? Tuo näyttää olevan vähän rikki tuo portaku, mutta no, näköjään se on liian rikki. Ei sinne sitä ole vissiin mitään reittiä. Tylsä. Pylsimys. Mutta laitetaan se kuitenkin tänne johonkin tänne takaa linjaa, josta tuolta se voi ammuttaa. Kyllähän se sieltä näkyy. Varre voisi sitten heittokäsine olla kans täällä aika ylhäällä. What? Ne voi sitten heitellä sinne naatteja esimerkiksi. Boksi ja live voi sitten olla. Ne jotka täältä iskeistä täältä vähän sivuumaan. Mielestäni näyttää hyvältä. Jopa kun paikalla on videolle semmoinen. Tästä on Friedrich. Heinz. Which is kind of a shame, frankly. Springtoffe. Elementary. In German. Taas yksi Redwire-parru. Siinä on sulla semmonen. Siinä on muutama muusimmin. Tätähänkin onkin kertoo. Ehkä se olisikin Fidel ollut paikallaan, jossa heittää 2 granaattia, kun niitä kertaa noin paljon löytyy. Springtoffe means explosives. Toivottavasti täällä nyt ei reaktia. Foxilla ei paljon tilannetta, joku alkoi pakota päät. Sometimes it's more fun when you have to try to be quiet. Well, this is cute. Aha. From long distance relations. Marksmanship. En tiedä, Pasille kyllä tässä mutta siinä enemmän kuin kellekään, niin treeniä. Livevire ja Fox on molemmat keskellä. Mä en tiedä, onko Pasi täysin toivonut tappaus. Sikäli. Mutta se myös tarvis sitä. Tarvis sitä erittäin paljon. Kokeillaan, mitä sitä vaan. Yhden pisteen saadaan sitten. Joku kolon. Mutta mä voisin miettiä, että Pasilla voisi tyyliä olla just jotain haulikkoa, tämmöisiä niin lähiasseteista hyvää. Ehkä se konepistooli voisi jopa heittää just jollekin Foxille. Ne on täällä kertaa. Oho. Äsken tulee just Pasilla. Tämä hiipii. Eikö ei mua keskellä enemmän niin mulla. Sykältyy siihen. Sometimes it's more fun when you have to try to be quiet. Kyrtit talteen. Sitten tänne vaan. Täällä puistikolla tekemään. Vähän niin kuin pääsis. They'll never see me. Which is kind of a shame, frankly.
Täällä on aika paljonkin näköjään tilaa ampua ja paakuttaa. Better to go unnoticed, yeah? Fox ei ainaksi kuulu tuota. Yli taistelusta kohta mitään. Sä oot kuntahan kauas näin niinku yltää. Yes. Loomissa. Melko pitkä. Melko pitkä semmos. Still undetected. Mä luulen, avataan kohta peli. Siinä oli kuitenkin, että jos Foxilla aloittaa, niin sitä saa jonkun extra boneri. Boneri. Mä oon kyllä vähän hunsa sienissä siksi, että se ei taida osoittaa. Eli pitäisikö sen sitten olla niinku seisalla, mutta voiko se olla seisalla sitten niin? Mä luulen, että ei. Ei voi mennä. Seisallaan se kyllä tehtäisi nähdä jotakin sentään. Se on, että mä en voi laittaa sitä overwatchia. Näitä mä en haluaisi laittaa overwatchia, kun mä haluaisin säästää ne siihen. Siihen, että mä koitan. Heitellisi niitä ranuiksi. Sometimes it's more fun when you have to try to be quiet. Unless there's a camera nearby, I'd be exposing myself for nothing. Expose. Vähän kaukana oma. Vaiku mine. Sometimes it's more fun when you have to try to be quiet. Josko tuosta ampuu niinku tuosta teltan läpi tuon. Ehkä. I think I can do this one from behind. One fix on tuo. Stealthy. Sitä on muuttu tällä tätä. Which is kind of a shame, frankly. No sai. Telkkiin mahdollisuus ostaa se. Oh damn. Sorry. I'm using a new hand lotion. Tummeliko on sen tekosyy, ettei se osu. En arvosta. Surprised. Onko hänellä kaikilla onnellisen? Elikkä ne, tässä näet kaikki. Per resistance against death. No, don't know what's going on. Tuo on vähän silleen. I could do this blindfolded and tied up. Määritä. Katsotaanpa. Insert more info. No, ei tuo nyt kyllä vieläkään avannut hirveästi. Got a clear shot here. Kyllähän ne sinunkin laukaukset tietää. Se on miten tarkka tahansa. Mutta kättä vaikka jää. No niin, nyt se näkyy jää hälly. No niin, siitähän se on kyllä. Tästäkö se nyt lähtee? No. It won't hurt me anyway. Joo, ampa tuosta ohi, mä näköjään voin. What? Katsotaanpa jokainen alakalla rangella. Pikku hiljaa. Ihan se kaikki kolme. No. Muusi nuja. Tai huijun tornilla silmäkuu. Katsotaan, mitäs parren heittokäsi. Ei oo niin hyvä. Ei niinku likimainka. Mikä sen strenaa? Mikä säälittävä 78? Sillä on 85. Säälittävä 78. Parren, miten se on voit
puhtuettaisiin mieheksi. Ei se varmaan koko mennä ole. Punssin piti nyt sitten nousta, että se näkee jo. Ei kyllä se vissiin olisi. Huis näin. Pay close attention to my form. Okei. Vähän kaukana näyttäisi olevan, mutta... Jos torson tulisi passaa. Tykkäin ja olen hyväksynyt. Tykkäin ja olen hyväksynyt. Yes? Tämä voisi vitosella heittää vielä veihin perään tai jotain. Tai overwatchin. Aika käyvästi itse tuolla niin seisolla ja pystyssä. Tämä on kenttään se. Tällä vuorolla viholliset ei tiedä mikä, mitä tapahtuu. Livewire on valmiiksi Overwatchissa. Fuxi on vähän hankaluksessa, sitä on vielä. Mutta jos Barr haluaa paljastaa ihtensä, niin... Vähän se meinaat se vois niinku stelttinä tapaa. Stealthkill aware. Helping Ernie with reinforcements. Eli tänne voi tulla vielä lisää jo. Parru, mitä sinä selität? Että hän sen asiassa ampuisi. Puu. Penis alla. Menkäänhän siihen räjähtävään aaton ympärille. En tiedä, onko aaton tässä muuten räjähtäviä, mä aion räjähtää siitä. Sillä on sitten tullut räjähtävää. Siihen samaan pistää. Koputtamista. Rendezvous. Kulevu. Siis vihkeä vemmen. Noniin, enemmän reinforcement. Hei, tästä jaksosta kuulutaan. Ei vähällä selvitä. Don't tease me. Tease me, please me. Sieltä tulee näitä lisää joukkoja. Voisin mielellään siirtää sen pakkylin tänne. Arvelinkin, että se sen verran otti lämää, että se kovin hyvin osuu tossa. Sitten kun liveillä mitään mahdollisuuksia sitten niinku ampua tuohon. Se voisi mennä niinku sneakkiin ja yrittää sitten tehdä semmosen sneak-tapoa. Hide and shoot, that is my game. Mutta... This would be pointless. Nyt se pitäisi olla semmosessa asemassa, että semmoista tässä. Mä oon silloin free move. No, ei se niin sniikkistä ole. Ei, miksi? Miksi tuossa on kyllä? This is no problem! No problem, se on sama. Okei, eli tähän, so tätä ei voi estää tähän mihinkään ruumiossa, kun se tuolla suojassa. Se jotakin sille. Sitten vaan pää turpeeseen ja toivon, että se vihollinen lähtee karuun. Mutta jos parun se heittokäin lait, on tästä ollut puhetta, että pitäisi sulla reena. Almost dead aika monen. Se minua ja... No sight, ei se haittaa. Tähän sen, että mä räijätän sen. Hey, nice technique. Maybe you can give me some pointers later on. What do you want? Mites se pulla? Pulla. Barry Unger. Barry Unger on vähän nyt kyllä... Sillä tässä avoimella. Se olisi pikkasen makkuunsa.
Sittenhän Pasi saisi pelastettua tuon naisen. Se ei ole tästä niinku tivuttautu alas. Run and gunnata siitä. Mut jos se heittää tuosta vaan ranaatin yli. Tuntuu, että se on aina keino. Ei paha. Ei välttämättä huono. I don't have good shot. Se olisi ampua, mutta se on rehellinen sanoa, että se ei osu sinne hyvin. Ja eihän se osu. Ei se osu mitenkään muutenkaan hyvin. Mut sinänsä mitään yllättävää. Sitten punssi. This is absurd. Onko sille minkäännäköistä niinku... Ei se ole. Se ei voi astua näköyhteyteen eikä se. Absurd. Jos sä laittais Overwatchiin. Overwatchiin. Se pystyis niinku tuota linjaa tossa vahtimaan. Kokeillaan. Hello. Ei tässä kerta muutakaan järjellistä. They will wipe us out. Remember, if we die, the Major will come to hell and give us all. Voi jumalauta, mitä hittoa. What father said would happen. So, don't tell him. Miten se osunut hyvin siihen? Se oli ihan kuolemais. Uskomaton. Miksi se ampunut se Overwatchin? Hoh, hoi, joo, se on. Minä punssin sinulle. No, livevirä ei pysty edes ampumaan. Hyvä. Ready. Eli sen niinku... Tätä sen Foxin pystyy ampumaan. This is too hard for me, and that's not something I say very often. Ei mä pysty kellään mullakaan varmaan ampua sitä. Mä en oikein pysty liikkumaan tuon. Semmosta puuhaa. I see you are capable of learning. Are you sure there is any better than here? There. All better. Let me know if it itches. No niin. I can rub something on it. Day of Box Ogre. Okay. Tää on kyllä ihan hyödytön täällä. Se ei niinku osu kenneenkään yhtään. Miltä näin? Ois kurkku. No niin. Jätetään sille sen verran, että se voi kyykätä alasta kanssa. Pää alas. How can I assist? Varru sama homma. Pää alas. Sellainen profiili. Pasi. Take cover. Tämmöstä sen kuulkaa nää sitten hermonit täällä. Jakketellaan sen maailmassa. Armotonta ja se on oikein. Okay. Oppii vähän pelle. What enemies? No niin, sieltä tulee lisää.
Tän takia olisi hyvä palkata alussa edes yksi semmonen vähän kovempi. Sijoittaa rahaa pikkusen. Ja kun Iivana kuulisi tuolla mukana tai jotain. En olisi mitään sauman tynkään. Easy peasy. Sen on bad. Sukeltaa nämä turpeeseen takaisin. Mitkä ratsastus olet sillä? Moving quietly. Moving quietly. I'm hunting rabbits. Suojataan tuo kohta, jos se lähtee tuosta rullaamaan. Asian tällä paljaksella ja näköisellä. Se pystyisi ampumaan tuonne, mutta pystyisikö se osumaan, niin en oikein pian vahvana sitä. Sitä mahdollisuutta. Ennemminkin mä sanoisin, että se on aika lähteä siirtymään vähän tuonne. Tämä tausta tukee tuonne tausta. I want you to know that I sincerely believe you are my best friend. Torrentti on hengissä sen. Tosi joutuu koko tuon vuoren yli heittää kohta granaat. Uskomaan. Ei niinku yrittänyt ees osua. Ei niinku ees kokkele tosko sitä. Vähän on tynnyrit räjähtäviä, koska ne on tuolla. Voisi kokkaa. No ei ne, mutta ne oli sentään... Sentään ne oli rikkoutunut. Tuo se piilun. Monica Sundergaard here. Tämä on piilupoja. Näkyykö kyykystä ketään? Ei näy. Näkyykö tänne? Ei näy. Tämän sijainti on kyllä harvinaisen haitaksi, sanoisin. Ei voi vartio edes tuohon. Olisikohan sekin vaan tässä vaiheessa minimoit tappiot ja olisikohan tuonne vähän parempi tuliasen. Haru saanut jäädä tuonne vielä makkoilleen. What? Pasi. Saiskohan se heti tuonne lahjuksia vielä vaan jaksaa. Hyviästi. Etulinjan terveisiä. We can be even more efficient if we put in some extra effort. Mitä se viisastelee tässä? Kyllä on asia. Live. Vanha ystä. Sulla on vähän nihkeät paikat, sanoisin. No tarvitse. Se veri. Se on motivoitunut nyt. Hyvältä näin. Siihen ja sitten vaikka ihan kokonaan muuten. Foksu. Foksulla ei ole parassuja tuossa, mutta tuolla sillä olisi. Se vatsi pitäisi vähän parannella myös ihtiä. Sitä se, että ei pysty makkuultaan tekemään, vaikka paljon makkuultaan pystyy tekemään. Mutta niin se voi olla, että tämä taistelu voi nähtää meillä huomiseen jaksoon, josta alkaa tuntua, että aika täällä on tullut täältä. Niin dramaattista kuin se onkin, niin se on niin dramaattista. You sure there is any better than here? No, oksu. Teippailet itsesi hyväksesi. Oksu, oksu. Hyvä. Minun mielestä tämä on semmoinen tilanne, mihin tämä jakso saa päättää. Katsotaan vielä, mitä viholliset tykkää edetä, niin tiedetään, mistä huomenna jatkaa.
Kiitos kun katsoit tänne asti ja jätä ihmisessä kommenttia alle, jos nautit. Aina peukalo. Muista kirjoitus liveä videolle olla paikalla. Jänneksikään. Mut me nähdään huomenna miten homma jatkuu. Kiitos kun katsoit. Hyvää yötä.